sitten tästä, kun Tiihonen pääsee rankkaria laukomaan. 8-18 jäljellä toista erää. Tiihonen lähtee vauhtiin, lähtee oikean puolelta kiertämään. Harhauttaa ja upea maali Miika Tiihoselta. Tasaluku täyteen. Komeasti veivaa Tiihonen Virtasen tuossa tilanteessa jäihin ja upottaa lukemat 2-2 nurkkaan. Sen torjuu Virtanen. Asplund kääntää hakee loistavasti Miika Tiihosen ja ai herranen aika, minkä syötön tarjoilee tämä kultakypärä. Turo Asplund, siinä kyllä tuon ajatusten kemiaa, mitä tuossa tapahtuu. Katsokaa Turo Asplundin suoritusta, herranen aika sentään. Miika Tiihonen saa kiittää tuossa ketjukaveriaan. Kiekko KV päätyy ja siitä Tiihonen tekee hattutempun. Kyllä vain se painuu sinne Lahtisen jaloista ja ei muuta kuin lippahattua ilmoille. Miika Tiihonen kyllä sieltä pistää. Emil Vuorio käy heittämässä hatun sinne kentälle. Nyt sen nopeasti käy sitten poimimassa sieltä Jere Huhtamaa. Koska en ole ihan varma, mutta tuohan saattaa olla rangaistuksen arvoinen teko. Tarvii tarkistaa se sääntökirjasta, mutta Vuorio Tiihosen hattutempun kunniaksi heittää lippiksensä kentälle.